Moni moi! Se on Lapi, mukaan pelaajia. Tää on moi ja tervetuloa Suomen kovimman ja viimeisimmän 2018 Clickbaitin pariin. Kyllä, tämä on Suomen kovin clickbait. Ja joo, elikkä Suomen kovin clickbait on tämä ja toivottavasti tykkää videosta. Eli meikäläinen kertookin teille, en esittele, tai tulee ehkä videopäkkääkin raketeista, mutta kuitenkin meikäläinen esittelee teille 5 kallista rakettia rakennetukun sivuilta, ja joo. Ja video tulee aina sitten, kun olen sanonut raketin nimen ja kuva on näkynyt, niin video tulee sitten vielä tähän niinku perään, tai niinku, niin kyllä te tiedät, joo. Ja joo, elikäs, ensimmäisenä, mutta ei kuitenkaan vähäisempänä, eikä viimeisenä, vaan ensimmäisenä, tulee tämmöinen raketti kuin VIP. Kyllä, VIP-raketti, tämmöinen, onko tää nyt tämmönen niinkö pata, niin VIP-pata, ja tämä hinta on 119,90, elikkä aika kallis niinkö pata. Tämä oli kaikista kallein pata tää VIP, ja tää kertoo, että laukauksia tästä VIPistä lähtee 102 ja kesto on noin 75 minuuttia. Sekuntia kyllä. Ja joo. Ja tosiaan. Ja nyt tulee se video tässä sitten. Seuraavana tulee tämmöinen kuin Virtuosi, ja tällä on hintaa 109 €, ja tällä on laukauksia 88 kappaletta, ja kesto on noin 70 sekuntia, ja tässä on sitten tämä video. Tämmöinen kuin punakone, ja punakonehan tarkoittaa myös silloin, kun Neuvostoliitto vielä pelasi jääkiekkoa, niin se sitä sanottiin punakoneeksi, mutta eipä siis enempää. Elikkä punakonekin on kans tämmöinen pata, ja tällä on hinta 69,90, ja tällä on sitten laukauksia luvattu 54 kappaletta ja kesto on noin 45 sekuntia tällä punakoneella. Ja tässä on sitten jälleen punakoneen raketti esittelyn video. Ja sitten tuleekin ihan perusraketteja, ja tämmöinen kuin sikaliporsas, ja tällä on hintaa sitten 39,90 €. Juu, ja tietenkin
PKT, eli paketti. Ja näillähän ei ole tietenkään mitään aikaa eikä laukauksia, koska näitä on mitä nyt tuohon kuvassa näkyy, 9 jo mä äkkiä tuskin laskin, eikä 9 sikaliporosasta tulette ampua. Hei jep. Ja tässä on sitten sikaliporsaan esittelykin. Viimeisenä muuttei vähäisimpänä tämmöinen kuin korttelin kunkku, mutta ei tietenkään yhtä kovempi kunkku kuin mä. Oho! Psych! That's the wrong number! Jep. Ja tällä korttelin kunkulla on sitten hintaa 37 ja 50 senttiä. Eli 35 euroa ja 50 senttiä. No, 37 euroa ja 50 senttiä. KPT. Eli tälläkin on pakettihinta. Ja tota ei nyt pysy laskemaan. Se voi olla äkkiä tuosta laskia. Ei tuolla lukkiakin, että 17 kappaletta. Joo, no, kuitenkin vaikka kaiken. Mutta edelleenkään ei ole varmaan yhtä kovin kunkku kuin minä, koska minä olen kunkku kuin kunkku. Oh. Psych! That's the wrong number! Eikä Vexta. Rollista on nää rakennettavissa ihan selvästi. Jep. Mutta ei ole ymmärrä katsoa, että minkälainen kunkku siellä oikein on. Juu, ja oikeastaan tässä oli nää video tälle osaa ja tälle vuotta, ja kertokaa alas, oliko tää Suomen kovin tämän vuoden League Fighti. Jep, ja kyllä. Eikä mun oikeastaan sen kummempaa, että tykkää videosta ja tilaa kanava ja sekä heittäkää alas. Minkälaisia logeja te ostitte tänä vuonna sellaisia. Itse varmaan ostan ehkä vielä 10, niin kertokaa paljon kun te laitatte tuonne taivaan tuuliin. Jep. Kertokaa, ihan kiva tietää näemme, koska se on kiva tietää. En mä tiedä miksi, mutta se on kiva tietää. Ja joo. Ja tällä hetkellä kun mä kuvaan tätä videota, niin on 1 päivä, 2 tuntia. 39 minuuttia ja 50 sekuntia uuteen vuoteen. Ja joo, eikä mulla oikeastaan muuta. Tuon on tykkäsit videosta ja joo, se on niinku huomiseen. Tai no en tiedä, tuleeko tää video tänään, kun on viimeinen päivä, mutta sitten sen näkee sitten. Mutta joo, eikä mulla muuta. Tykkäsit videosta ja tilakkanava ja muistakaa kommentoida. Mutta joo, nyt. Se on moi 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 moi